No mutta ootko kokenut mitään yliluonnollista? On. No? Mulla on ollut, ja olisin halunnut, ja on ollut ihan, tiedätkö, siis silleen lapsesta asti, että mä haluan, tiedätkö, nähdä kaiken. Niin, että enkelit ja valot ja kaikki tulkaa enkelit, valot, kaikki henget, valopallot, tiedätkö, tervetuloa, mä haluan nähdä ja kokea. Ja, tiedätkö, ja nähdä kaikkia aurat ja kaikkea, mutta siis silleen, että mulle ei ole näytetty näitä asioita vielä, niin mä oon se, että selvä, että sillekin on sitten, olkoon joku syy. Joo. Ja näin, mutta mulla on ystäviä, ketkä taas sitten niinku on kertonut silleen, ja niinku tiedän, että ketkä näkee auroja, näkee juttuja. Ja mä oon ollut aina niin jotenkin, tiedätkö, musta on äärimmäisen kiehtovaa, koska et sä voi kieltää kenenkään henkilökohtaisesta kokemusta tuollaisista asioista, ja mitä enemmän lukee, niin sitten silleen, että se on, aika monet ihmiset on kautta historian nähnyt paljon asioita, mitä niinku taas kaikki ei näe. Kaikki ei näe. Niin, ja sitten mä niinku aina mietin sitä, että minkä takia, kun jollain on hirveä tarve leimata, että se on semmoinen hihulihullut. Niin. Tiedätkö, niin kuin näin. Ja sitten mä ajattelin, että kun eihän se satuta ketään. Niin. Että eihän se niinku, että jos et sä satuta sillä ketään, niin miksi se tavallaan niinku ketään loukkasi. Että tähän palataan, niin kuin mitä alussa puhuttiin, että niin uskonnon varjolla soditaan. Niin. Ihan sama kuin ei se satuta ketään. Ei kun just tämä, niin tavallaan, että minkä takia sit pitää jotenkin niin kuin alentaa toisia ihmisiä, että jos niillä sattuu olemaan, tiedätkö, vähän laajempi näkökenttä kuin itsellä. Kun mun isoisä kuoli, joo. Niin hän on tullut sinä yönä, ilmestynyt mulle niin kuin, mun huoneessa. Ja se oli semmoinen, tiedätkö, että siis mä oon ollut, onko mä ollut 11, 10. Ja siis mä muistan tämän kirkkaasti. Ja koska kyllä nyt ihminen tietää, että milloin on hereillä ja milloin ei. Koska mulla oli vielä silleen, että mulla oli niinku sänky toisella puolella huonetta, niinku, ja sitten siinä oli niinku ikkuna tälleen. Ja että mulla on ollut niinku sälekkaihtimet auki, että on ollut silleen valosaa. Mä oon herännyt ja sitten vielä mulla on ollut semmoinen herätyskello, että kun mä oon painanut siitä, niin sitten siitä niinku silleen syttyy valoa. Mä oon katsonut, että se on ollut jotain, tiedätkö, jotain yli 4 yöllä. Sitten mä katson, että okei, tossa seisoo joku hahmo. Mä sanoin, että ei se ole kyllä äiti, koska sille ei mene niinku hiukset tässä näin. Mä, ei se kyllä ole mun isäpuolikaan, koska toi on vähän pidempi. Ja sit mulla on tullut se, että okei, fuck, kuka mun huoneessa seisoo? Ja se oli vaan niinku tumma hahmo. Joo. Ja sit mä oon kääntynyt ja nukahtanut. Ja seuraavan päivän me ollaan oltu kävelyllä mun mutsi ja pikkuproidin kanssa. Ja sit tuli tietoa, että mun isoisä on kuollut tai silloin viime yönä 4 aikaa. Nyt tuli koko vartalo kylmiksi. Joo. Mulla nousi mun säärikarvatkin pystyy. Mutta joo, että se oli sit, mä olin se, että aivan, että vaari kävi sanomassa heipat. Ja tää on jännä juttu. Siis niin kun, on paljon aikuisiakin, joillekin tulee näitä kokemuksia, mutta mä jotenkin ajattelen, että lapsella on jotenkin se on jotenkin auki enemmän se, tiedätkö, että koska monestihan lapset kertoo tarinoita, ja sittenhän on niin kuin sitä, että älä höpise. Joo. Ja mä oon ainakin silleen, että mä en niin kuin missään nimessä, että joo, että jos näkee jotain, niin hei, katso lisää. Niin. Tiedätkö niin kuin näin, että ei ainakaan itse rupea yhtään niin kuin sitä sulkemaan. Ei kun just näin. Ja sitten mä seuraan kans Instassa niin kuin itse asiassa pariikin semmoista tyyppiä, ketkä just niin kuin, että ne kerää niin kuin tarinoita, just että missä niin kuin vanhemmat kertoo. Että just, ja useimmiten vielä niin kuin, että alle niin kuin 5-6-vuotiaat. Joo, kouluikäisiä niin kuin on monesti skidit, just näin. Kertonut tiedätkö, edellisistä elämistään ja kaikesta silleen, niin kuin, että just, että 3-4-vuotias lapsi ei voi tietää, että minkälainen tiedätkö, hävittäjä on ollut jossain sodassa. Ja ne kertoo nimiä ja kaikkia niin kuin juttuja. Musta se on äärimmäisen mielenkiintoista. Joo. Ja taas sitten silleen, että mä taas niin kuin uskon sielunvaellukseen ja niin kuin energian lakeihin. On sanottu, että energia ei voi niin kuin tulla lisää, eikä se voi koskaan hävitä, että se voi ainoastaan muuttaa muotoaan. Joo. Niin musta tämähän on ihan päivänselvä asia. No niin, diktaattori puhuu nyt. Diktaattori puhuu nyt. Tämä on aivan päivänselvä asia, että siis tämähän on sama kuin sielunvaellus. Eli että energia ei voi koskaan kadota tai niin kuin sitä ei voi tulla lisää, se ainoastaan muuttaa muotoaan. Ja sitten kun miettii silleen, että no esimerkiksi sit niin kuin vesi kiehtoo mua äärimmäisen paljon. Myöskin, että kun miettii, että meidän, niin kuin, vaan niin kuin meidän maapallosta on 70% vettä, meidän kehoista on 70% vettä. Ja sitten silleen, että tämähän on sama vesi, joka on miljoonia vuosia kiertänyt täällä ja kiertää kaikkien kehojen läpi. Ja sitten toinen juttu, mikä kiinnostaa, niin on plasma ja plasmatutkimus tällä hetkellä. Että mitä se on se niin kuin se. Mutta joo, mennään siihen myöhemmin. Mutta mä uskon tällä tavalla niin kuin sielunvaellukseen ja energian muuttumiseen. Että se, että mä oon lukenut semmoista, tai kuunnellut ja lukenut semmoista kirjaa kuin Between Life and Death. Se on Dolores Cannonin. Hän oli hypnoterapeutti
pistänyt ihmisiä hypnoosiin ja tiedätkö, lähtökohtaisesti kaikki näistä ihmisistä täysin uskontoon, etnisyyteen, tiedätkö, ikään, sukupuoleen, mihinkään ominaisuuksiin katsomatta on alkanut kertoa samoja juttuja niin kuin elämän ja kuoleman välistä ja siitä, niin kuin, että mitä kaikkia, tiedätkö, niin kuin henkimaailmoja ja todellisuuksia ja tiedätkö, akaasisista kirjastoista ja niin kuin kaikesta ihan tismalleen samoja juttuja. Ja sitten silleen, että jotkut on ollut ateisteja ja toiset on niin kuin kuulunut mihin tahansa niin kuin uskontoon, mihin ei liity mitään sellaisia asioita, mitä ne on hypnoosissa puhunut. Okay. Ja musta se on äärimmäisen mielenkiintoista. Ja sitten myös tämmöinen, kun se on Alexander Eben, aivokirurgi, Joo. niin koki itse niin kuin kuoleman rajakokemuksen, tai hän oli siis kliinisesti kuollut. Joo. Ja muistaa kaiken siitä, että missä se on, tiedätkö, matkaillut. Siinä vaiheessa se on semmoinen kirja kuin Taivasyhteys. Joo. Ja sitten se kirjoitti vielä sellaisen, niin kuin, koska siitä ihmisiltä alkoi tulee just näitä niin kuin kuolemanrajakokemuksia ja näitä, niin, niin hän kirjoitti vielä niin kuin erillisen kirjan kaikista niistä kokemuksista. Joo. Ja niin mä vaan silleen, että mä en ainakaan voi uskoa mihinkään muuhun kuin ikuiseen elämään ja elämän jatkumiseen ja jotenkin tämän, tiedätkö, niin kuin tietoisuuden laajentumiseen ja siihen, että tiedätkö, elämän voima tutkii meidän kautta itseään ja laajentuu ikuisesti. Mutta tämä on minusta mielenkiintoista, koska tämä sielunvaellus, mä itse uskon siihen myös, että ei se lopu siihen. Että se, että mihin me mennään, sitä me ei tiedetä. Ja sekin munkin ajatus siitä muuttuu aika usein jopa, että mitä siinä sitten tapahtuu. Mutta mitä sä ajattelet? Ajattelet sä, että synnytään uudestaan tänne, voidaan mennä nytkin muualle? Mikä sun ajatus tällä hetkellä siitä on? No kyllä mä ajattelen niin, että just, että okei, että, tai sitten kun sanotaan, että ihmisellä on karmaa ja tiettyjä niin kuin sielun sopimuksia vaikka, että, niin kuin, että me ollaan tavallaan täällä niin kuin vaikka maapallolla, että tämä on tietynlainen koulu ja me opitaan täällä niin kauan, kunnes me ollaan valmiita sitten seuraavalle luokalle. Joo. Niin silleen mä sen näen. Että niin kuin, että en mä tiedä, tavallaan toivoisin, että tämä on ihan kiva paikka, mutta täällä on aika tosi raskasta. Että olisi nextille levelille voisi tehdä se joku kiva joku toinen planeetta. Vaikka se tiedät se Avatarin se, mikä sen nimi on, sinne. Mä oon pakannut kamatin valmiiksi, mä oon valmis muuttaa sinne Avatarien planeetalle sinne. Mikä hitto se nimi? Pandoralle. Pandora. Sinne, joo. Se olisi semmoinen kiva sijoituspaikka. Mä haluan sinne sijoituspaikaksi seuraavaksi, että sinne metsään, kiitos. Voimme siellä vedessäkin olla, mutta se metsä on kivempi. Siellä on, tiedät, siellä on näitä tämmöisiä semmoisia pieniä semmoisia leijuvia hippuja ja sitten tiedät se kivojen valoja, miten ne kasvit valaistuu kaikki. Sinne mä oon menossa ihan mielelläni seuraavaksi, tiedät, tilaisin lipun sinne. Joo. Ja mutta mä siis, ja miettii, että kuinka uskomattoman laaja meidän koko maailmankaikkeus on, kuinka paljon on, niin kuin täällä on planeettoja, tähtiä, tähdistöjä, galakseja. Ja mistä me ei tiedetä vielä mitään. Me ei tiedetä mitään. Niin silleen, että miten muka me ollaan ainoat täällä. Mä en usko sekuntiakaan, en millisekuntiakaan sitä, että mä oon ainoa planeetta, joka kannattelee elämää tällä tavalla. Kyllä me jonnekin mennään. Et sanotaan, että jotkut meistä on jostain Siriuksen tähdistöstä ja toiset on tullut Plejadeilta ja silleen, että meidän sieluilla on ollut niin kuin elämiä myöskin eri tähdistöissä. Ihan varmasti. En mä voi kiistää sitä. Mutta se, että onko 100% varmasti ollut näin, niin en mä tiedä. Mutta mä oon tosi utelias kyllä sitä kohtaa. Ja just toi, kun sä sanoit, ja se, että niin uskoo sielunvaellukseen, mutta mihin mennään, niin sekin muuttuu koko ajan. Koska mäkin niin kuin, sä opiskelet lisää ja sä saat ja niin kuin juuri näin niin, ja kokemuksia. Just näin. Ja sitten se niin kuin Dolores Cannonin Between Life and Death, niin se antoi mulle kans ihan niin kuin uusia näkökulmia ja ajatuksia sillä, että niin. Että mä en ole ajatellutkaan tolleen, mutta jotenkin niin kuin intuitiivisesti tuntuu siltä, että no näinhän tämä niin kuin voisi olla. Mutta en mä tiedä. Mä oon niin kuin, siis jännä nähdä, että mitäs sitten. Selkeästi sulle ei ole sellaista kuoleman pelkoa, jos mä tästä nyt osaan. Tai siis niinku, et sä varmaan halua kuolla, mutta niinku, tiedätkö, sulle ei ole, sä puhut siitä sillä tavalla, että sä et kuitenkaan pelkää sitä. No kyllä mä siis silleen, että mä sain mun elämänhaluni takaisin jossain vaiheessa ja tajusin silleen, että okei, että elämä on lahja. Jokainen hetki on lahja, että mä saan olla elossa. Ja siitä näkökulmasta oikeastaan mä kierrän vähän sun kysymystä, mutta niinku, siitä näkökulmasta myöskin, että jokainen päivä on lahja, niin miten vanheneminen voi olla jotenkin mukaan, tiedätkö, ikävä asia. Sehän on etuoikeus. Ja joka meidän kulttuurissa niinku ihan jotenkin ja mä niinku, mulla on itselläni semmoinen, että
Mä niin kuin itse ajattelen, että parikymppisenä niin kuin luuli tietävänsä kaikesta kaiken. Sitten 30-vuotiaana ehkä tulee semmoinen tietty elämänrajallisuus, ehkä niin kuin alkaa pikkuhiljaa hiipiä. 40-vuotiaana tajuu, että mä en tiedä mistään mitään. Ja mä täytän siis 2 vuoden päästä 50. Ja mulla on semmoinen olo, että mä varmaan kaivaudun johonkin poteroon, kun pidän itteni niin tajuna. Sitten, että se tavallaan se niin kuin, kun tavallaan niin kuin lisääntyy tietoisuus, mutta just se tietoisuus lisää myös sen, että mä en tiedä mitään. Ja se on musta jotenkin niin kuin hirveän mahtavaa. Niin, jep. Että mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa siis se, että se vanheneminen, niin sehän on niin kuin, en mä niin kuin missään nimessä haluaisi olla 20 tai 30, en niin kuin missään nimessä. Jep. Ja se on, niin kuin, se jotenkin se on hullua, että miksi niin kuin ihannoidaan vaan niin kuin tiettyä vaihetta elämässä. Ja siis silleen, että se on ollut ihanaa aikaa, en mä sitä sano. Totta ja kai. niin kuin hyvä ollut käydä läpi, mutta tavallaan niin kuin, että koko niin kuin ihmisen elämäkokonaisuudessa ja kaikki vaiheet ja kaikki iät, niin se on niin kuin, kaikki ansaitsee oman niin kuin arvostuksensa ja ihannointinsa. Kyllä. Ja näin, mutta niin, että sitten taas, että että jotenkin, kyllä mä sanon, että kyllä mä tietyllä tavalla, ehkä pelkää on niinku, silleen vaikea sana, mutta että kyllä mä niinku jännitän kuolemaa tavallaan. Mutta mä joka päivä, ihan rehellisesti, mä joka päivä valmistaudun kuolemaan myöskin. Siihen, että mä tai mun läheiset tai joku, että siis silleen, että mä joka päivä on sellainen, että okei, että jos mä kuolisin tänään, niin onko mä sanonut kaiken, onko mä tehnyt kaiken, niinku, että olisin mä, niinku, että onko tänään nyt, niinku, että jos kuolisin nyt, niin voisinko mä lähteä. Ja sitten silleen, että tavoite on se, että minä tahansa päivänä on hyvä päivä lähteä ja että voi kuolla onnellisena ja että mä oon sanonut ainakin kaikki sanottavani. Tietysti en mä ole tehnyt vielä mun kaikista parhaimpia biisejä ees. Niin. Mutta sitten tiedät sä, jos ne ei ole tarkoitettu ja on lähdön aika, niin ei sitten, en mä sitten tiedä, että sitten mä oon ihan nöyrästi ja kiltisti silleen, että okei, jes, mennään sitten, jos nyt on aika. Joo. Mutta kyllä mä oon jotenkin siis tietyllä tavalla kuitenkin niinku levollinen sen ajatuksen suhteen. Mulla on silleen, että en halua kuolla, koska haluan elää, mutta ei ole niinku semmoista, että se olisi mulla jotenkin ihan, että mulla on se niinku luotto kans siihen, että siellä on myös jotain niinku sitten vielä. Joo.